Jep. Elikkä, siirrytään ensimmäisen leffan esittelyyn. Kyseessä on käsittääkseni tällä hetkellä Suomen kovimman kaupungin tekele, eli Tampereen tekele. Tampereen tulee Petri Nygård. Se on yleensä ihmeessä. No joka tapauksessa siellä on hyvä meininki. Kyllä meidän peitto. No, Tampereella on parempi strippausbaari kuin Stadessa. Ai jaa. Se mikä siitä. Se oli mun ainakin semmonen eka impressio, kun mä kävin siellä. Sinne. No, niin, no haju. Taju. Joka tapauksessa on vetää aika nimmekkäitä kavereita. Mappe Kärä, Pastori Salisma, Mikko Hude Huttunen, Vesa Veksu Ritola, Jussi Jupi Tuominen, Timo Kuulusa. Timo Kuulusa kai vähän Skedässä, missä 118 tuottia. Se oli hyvin tehty. Pekka Peksi Salmela sekä Eero Anttila ja musiikki on Riku Pentti aka Infect on tekemä. Sanois mitään kellekään? Skillstorks nyt toinen jäbä. Onko? Eikö sulla on? Päteviä miehiä. Tuntuu olevan. Elikkä leffan teki niinku tälleen fyysisesti Marko Jatkola ja Vesa Ritola. Toivottavasti nautitte. Terveisin Vesa Ritola, Toijala. Kyllä varmasti nautitaan ja hehkutus 2000. Aloitetaanko katsoa? Kyllä. Laitetaanko tätä muun tiiviin? Siinä oli hehkutus 2000 Tampereelta ja Marko Jatkola ja Vesa Ritolan tekemä. Musta pommi, mitä mieltä? Mistä aloitetaan? Kuka ehti ekana viitata? Kuka viittaa? No niin. Itu hyvä. Lyhty ytimekäs, hyvää musaa. Okei, kiitti nyt Toimi. Kerro. Ei, kun oli sinne ammattimiehet veti ilmeisesti. Ulkomailla oltiin. Aika hyvä hektinen. Hyvät leikkaukset, nopea tempoinen pitää olla. Jengi pitää liikkua. Lentää ilmassa. Kaatumisia oli. Mitä muusasta mieltä? Aika toimiva. Kyllä se kun on go-up-veritä tietenkin niin tippuisi aika hyvin tässä yhteydessä. Ja kikkeli-transeja vähän päällä. Niin. Mäkin kyllä kaipaan sitä transeja skedeleffoja niinku ihan kun sitä ei aina nähty. No, kyllä kaistaan Supernautilla. Ja no, en tiedä. Hyvä skeittileffa. Aivan. Lyhyt ja ytimekäs. Aivan. Hehkutuksen nimensä verran. Taju, mitä mieltä? No ihan hyvä joo. Ei oikein mitään valittamista. Topikatti. Kyllä. Tosi hyvä skedeistä. Aika valittuja temppuja oli Tampereen miehiltä. Jännä nähdä, että voimissaanhan on koko Tampereen posse, ei siinä mitään. Onko syytä epäillä ne voimia? Mitä? Onko syytä epäillä ne voimia? Ei tietenkään, ei missään nimessä. Niin. Mutta on niinku,
vaikka tää on tää subjektiivinen kanta taas, että siellä kun mä porukkaan on eniten käynyt siellä paljon rullaa aikoinaan, niin vähän eri tyypit, mutta hippaa samoja ja kaikki on tulessa. Mahtavaa. Hyvä pätkä. Jep. Eli Hehkutus 2000 sai niinku kauttaaltaan 100% hyväksynnän ja kehunnan. Mä voin summata sille. Summa. Näitä tunteita on vaikea pukea sanoiksi. Selvä. Aivan. Joo, no okei.